pois sieltä. Nyt riisut tän viitan. Se on ollut likainen koko viikon. Tänne näin. Halo. Missä helvetissä sä oot ollut? Hei, pikkunen. Mä en oo pikkunen. Mä oon pahoillani. Onko? Tuo sun äitis näyttää aika kiireiseltä. Joo, se haluaa, että mä otan mun puvun pois. No miksi et sä haluu ottaa sun asua pois? Ei se oo mikään asu, se on mun voimapuku. Okei. No miksi et sä haluu ottaa sun voimapukua pois? Mä saan siitä supervoimia. Ja kuinka muuten mä voin pelastaa maailman? Kuule, mä lupaan sulle, että mä voin pelastaa maailman sillä aikaa, kun sun voimapuku on pesussa. Pystyt sä siihen? Mhm. Sä et oo ainoa, jolla on supervoimia. Et sä voi luulla. Jos sä et tiedä, niin sä kysyt. Sä teet sen varauksen nyt. Jos näin myöhään enää saa yhtään mitään kelpoista. Hyvä tyttö. Onko sun lompakko mukana? Se jäi iskälle. Mähän on sanonut sulle, että aina pitää olla rahaa mukana. Anteeksi, käykö täällä kortti? Mun äiti unohti rahat ja nyt me ei voida pestä mun voimapukua. Hei, ihan oikeesti. No. Kitti. No. Taru, mistä sä sait nää rahat? Kiitos. No, mikä se sun supervoima on?